Moi, olen Mikko Saastamoinen, toimin vuoromestarina Etelä-Karjalan pelastuslaitoksella, mutta samalla olen CTFn kansainvälisen pelastusorganisaation Extrication and New Technologyn suomalaisedustaja. Olen täällä tänään julkistamassa ISO 17840 projektia ja tarkemmin käyttövoimatarrojen käyttöönottoa ja sen julkistamista. Mistä tässä on kyse? Tarkoituksena on käyttövoimatarroittaa kaikki julkinen liikenne, raskas liikenne ja pelastusajoneuvot. Kuvassa näkyy belgialainen pussi, jossa on hybriditarra auton keulassa, perässä ja katolla. Ja tarkoituksena on se, että pelastushenkilöstö tunnistaa, mikä ajoneuvo on kyseessä, mikäli se joutuu onnettomuuteen. Miksi tämä on tärkeää? Käyttövoiman muuttuessa pelastamisen taktiikka ja tekniikka muuttuu olennaisesti. Mikäli kyseessä on hybridiajoneuvo tai kaasuajoneuvo, meidän täytyy varautua siihen ihan erilaisella tavalla kuin miten me ollaan tähän mennessä tehty. Me ei voida tehdä asioita enää siten, näin olemme tehneet viimeiset 20 vuotta. Oheisella videolla näkyy kaasupussin palo. Miksi on tärkeää tiedostaa, mistä ajoneuvossa on kyse? Jokainen pelastustoimintaa johtanut henkilö tietää, kuinka annetaan ensimmäiset käskyt ja kuinka tämmöisessä tilanteessa toimitaan. Mutta tämmöinen kaasulinja-auto, kaasukäytteinen bussi, kun palo menee riittävän voimakkaaksi ja se menee varoventtiilille, palo purkaa liekinheittimen omaisesti liekin suunnasta X, vauhdilla X, suuntaan X ja kestona X. Ja meidän täytyy varautua siihen. Tämä on riski jokaiselle pelastustoimen henkilöstölle, eikä ainoastaan pelastustoimi, vaan myös muille viranomaisille ja tavan kansalaiselle. Siinä vaiheessa, kun nämä tarrat leviää, ihmiset ymmärretään, mikä tässä on riski ja minkä takia tämä on tärkeää. Me ei voida ohittaa tämmöistä ajoneuvoa, niin kuin ei tähän mennessä koskaan voitukaan, mutta tämmöinen erityisesti palava kaasuajoneuvo muodostaa äärettömän riskin. Käyttövoiman identifikaatio. Yksinkertaisimmillaan. Harmaat on dieseleitä, punaiset bensaa, vihreät kuvaa erilaisia kaasuja, vety on sininen ja keltainen kertoo hybrideistä ja täyssähköistä. Raskas ajoneuvo, jossa on vain yksi käyttövoimatyyppi. Tarra täytyy sijoittaa auton perään, sivuille, keulaan ja katolla. Tarroista on olemassa tarkat määritelmät, niiden tulee olla jälkiheijastavia, niiden koko on määritelty. Ja ne tulee sijoittaa siten, että ne ei jää minkään esteen taakse, kuten esimerkiksi takalaita nostimme. Suomessa käytetään vain yhtä tarraa. Jos autossa on kaksi käyttövoimaa, tarkoittaa ne esimerkiksi diiseli ja sähkö, niin silloin se kuvataan yhdellä tarralla. Raskas ajoneuvo, jossa on kaksi käyttövoimatyyppiä. Näitä ei Suomen teillä ole. Tämä on enemmän tuonne Eurooppaan oleva juttu. Yleisimmin tämä tarkoittaa sitä, että ajoneuvossa on nestekaasujärjestelmä ja maakaasujärjestelmä. Tämä sen takia, että ajoneuvo voi ajaa eri valtioiden läpi, jossa käytetään eri kaasutyyppejä. Älä siis erehdy laittamaan Suomessa kahta tarraa, mikäli autosi ei todella käytä nestekaasua ja maakaasua samaan aikaan. Miksi tämä laitetaan katolla? Sen takia, että onnettomuustilanteessa, jos kyseessä on erityisvaarallinen ajoneuvo, ja sitä täytyy lähestyä kauempaa. Tänä päivänä se saatetaan suorittaa dronella. Ja se on ainoa keino lähestyä ja saada selvyys siitä autosta. Tunnistammeko me ajoneuvoa ilman tarraa? Kuvassa näkyy vaihtoehtoista polttoainetta käyttävä ajoneuvo. Jokainen pelastustoimintaa johtanut tietää, että tilanteen alkuhetket on hyvin hektiset. Silloin pitää saada nopeasti käytössä olevaa tietoa.
okei, me saamme sitä rekisterikilven perusteella. Mutta hyvin harva lähtee kaivamaan sitä rekisterikilven tietoja ja soittelemaan numeroihin, mistä sitä saadaan. Päätös, käsky, valvonta. Ja että me voidaan tehdä se päätös, me tarvitaan nopeasti tietoa. Tämä tarra tukee pelastustoiminnan ammattilaista siinä päätöksenteossa. Kuvassa näkyy maakaasukauttainen roska-auto. Netissä on kiertänyt videoita tämmöisten roska-autojen paloista. Ne on ihan samanlaisia, mitä noiden bussien videot. Me ei tunnisteta niitä, ja nämä on yleisiä, että näitä tapahtuu. Me ei olla lintukodossa enää, ja meidän on pakko alkaa valmistautua, että näitä tulee. Tämä on meidän oman turvallisuutemme vuoksi, mutta myös kansalaisten turvallisuuden vuoksi. Vaihtoehtoiset polttoaineet ja käyttövoimat yleistyvät jatkuvasti. Projekti lähti liikkeelle Belgiasta. Kuvassa näkyy belgialainen sammutusauto. Siihen on vedetty dieselkäyttöisen ajoneuvon tarra kupeeseen. Pelastusajoneuvoilla näytetään esimerkkiä. Tarkoitus ei ole pelkästään, että vain hybridit ja kaasut ja vetykäyttöiset autot, vaan kaikki. Eihän me muuten tiedä, mikä auto on kyseessä. Tarkoitus on, kaikki ajoneuvot tarroitetaan. Suomessa ensimmäinen tarroitettu auto oli Etelä-Karjalan pelastuslaitoksen uusin EK102. Tuo auto käyttöön otettiin huhtikuussa 2020. Tarroitettiin ja sen jälkeen pantiin liikenteeseen. Ensimmäisenä liikennöitsijänä Suomessa Pohjolan liikenne tarroitti omat hybridiajoneuvonsa. Nuo tarrat toimitti Novella ja autot otettiin käyttöön kesällä 2020. Tämä projekti kulkee ympäri maailmaa tällä hetkellä. Palomiehet ympäri maailmaa on suomentaneet tämän tekstin omalle kielellensä. Tässä esimerkkeinä arabiaksi, romaniaksi ja kreikaksi käännetyt tekstit. Palomiehet on veloituksetta tehneet tämän, auttaakseen omia kollegoitaan jokaisessa maassa. No kun mä tätä projektia kerron ja puhun ihmisille tästä käyttöomasta, niin mulle tulee aina sama kysymys. Tuleeko tää henkilöautoihin? Tätä projektia tehdessä, tätä julkistusta tehdessä, mä otin yhteyttä kaikkiin viranomaisiin, kaikkiin valvoviin viranomaisiin, ja tää on edelleen suosituksena menevä. Henkilöautoihin tää on vielä pidemmissä puissa. Yksi vaihtoehto on se, että se tulee rekisterikilpeen. Olen istunut palavereissa, jossa autonvalmistajat ilmoittaa, että he ei halua laittaa yhtään tarraa autoinsa. Tästä syystä luontevin vaihtoehto on se, että se tulee rekisterikilven jatkeeseen. Mutta nämä on vielä luonnoksia. CTIF on tehnyt jo Euroopassa useita sopimuksia eri joukkoliikenneorganisaatioiden kanssa tämän projektin käyttöönotosta. Suomessa ollaan keskusteltu Suomen Kuorma-autoliiton kanssa, Paikallisliikenneliiton kanssa sekä Suomen Linja-autoliiton kanssa. Tarkoitus on tämän jälkeen kaikilla on mahdollisuus tarrottaa omat autonsa. CTIF on tehnyt tätä yhteistyössä EuroNCAP:n kanssa. Tämän projektin yhteydessä, kuka menee tutustumaan näihin nettisivuihin, löytyy osoitteesta ctf.org ja sieltä iso 17840. Kun lähtee avaamaan tuota sivua, siellä tulee eteen pelastuskortti, rescue sheet sekä pelastusopas. Tarkoituksena on, että ajoneuvoihin tulee pelastuskortti sekä pelastusopas. Mutta tämä ei ole yksittäisen tarrantilajan ongelma tällä hetkellä. Se on autotehtaiden ja koritehtaiden, ja heille ilmoitetaan asiasta myöhemmin. Mutta tällä hetkellä kierretään netissä kansalaisaloite pelastuskortista jokaisen ajoneuvoon. Ja se on sun juttu. Käy allekirjoittaa se.
tässä on yksi malli yhdestä palautuskortista, yhdestä ajoneuvosta, miltä se tulee näyttämään. Tarkoitus on, että se palautuskortti kertoo hyvin yksiselitteisesti, miten se ajoneuvo tunnistetaan, mistä tämä voi nostaa, miten sitä voi sammuttaa, mitä säädöksiä siinä on. Jos se auto hukkuu, kuinka sitä voi hinata ja niin edelleen. Kaikki mistä pelastuskortissa on ollut kyse, mutta se, että ne tulisi tarkemmin määriteltynä nyt. Lisätietoa. Komission belgialainen puheenjohtaja Tom van Esbroek, komission sihteeri Kurt Wollmacher tai sitten minulta. No mistä näitä tarroja sitten saa? Novela toimitti noi tarrat, joilla teipattiin tuo Etelä-Karjalan pelastuslaitoksen auto, ja noi tarrat, joilla nuo Pohjolan liikenteen autot teipattiin. Heillä on valmius teettää ja myydä noita tarroja. Samoin 4M Suomi, heillä on myös valmius. Suomen palopäällystöliitto, he halusi olla mukana tässä projektissa ja olla valmiina tarjoamaan luontevasti pelastustoimelle noita tarroja. Kuvassa vieressäni näkyy idean isä, belgialainen palomies Kurt Wollmacher. Häntä saadaan kiittää siitä, että pelastustoimea saadaan askel kerrallaan turvallisemmaksi. Mikäli sulla on kysymyksiä tästä aiheesta, sä voit lähestyä mua sähköpostitse tai sä voit lähestyä mua somessa. Myöskin komission Facebook-sivu antaa paljon lisätietoa tästä asiasta. Tästä tullaan myös varmasti keskustelemaan eri foorumeilla ja järjestämään verkkoluontoja. Mutta tämän tietopaketin myötä sulla pitäisi olla tieto, mistä saat tätä materiaalia, mistä sä hommat nämä tarrat ja kuinka lisätään turvallisuutta. Kiitos, että katsoit tämän videon. Turvallista ja terveellistä kesää 2020.